Henkilökunta on vetäytynyt sivumalle 5 sekuntia vielä, sitten autot lähtevät lämmittelykierrokselle. Ja samalla näemme tämän kauniin radan kauniissa maisemassa. Ja näin lähdetään. Nämä pamput eivät millään tavalla tule häiritsemään tämän lämmittelyajon aikana. Ensimmäinen erittäin tiukka. Siinä näkyy tuota öljyä. Sitä on yritetty puhdistaa. Jyrkkä alamäki taittuu vasemmalle ja tuo on ollut monena vuonna lähtökiihdytyksessä tiukka paikka, armoton paikka. Siinä jo seulotaan juna takanoista. Heikot sortuvat Elontielle, Jätkäsenko porskuttaa, mutta parhaat selviävät ilman muuta siitä taidolla. Mutta loppupäässä aivan varmasti tulee sitten enemmän nokkapokkaa, kun monet autot rintarinnan haluavat pahtaa siihen vaikeaan mutkaan. Ja nyt tuo öljy, se on vielä arvaamaton seikka. Täällä ajettiin vakiautojen kilpailu ennen tätä ja näyttää siltä, että vakiautoista sinne on sitten lirahtanut. Käydään tuolla kauimmaisella osalla, nyt lähestytään jo varikon puolta, eli tullaan takaisin tänne varikoalueelle. Ollaan keskellä tätä peltoaluetta kaiken kaikkiaan. Ja nyt kun kuva taittuu autojen mukana tuonne vasemmalle, sieltä löytyvät sitten nämä radan vaikeimmat kohdat. Näin, nyt ollaan jo puolivälissä tätä keskimmäistä kolmannesta. Mika ja David vimputtaa autoa villisti, eli renkaat pistetään lämpimäksi. Molemmat McLaren-tallin kuljettajat ovat päätyneet kuviin renkaisiin. Eilen aika, jossa nähtiin sekin harvinaisuutta, Mika aivan loppuhetkillä ajoi 4 nopeaa aikaa jo kierrosta samoilla renkailla ja kehui renkaita kovasti todeten, että näitä renkaita voisi todellakin suosia, niin kuin vanha mainoslause on, isältä pojalle. Ne olivat vielä niin hyvässä kunnossa ja sen jälkeen tuolta noustaan lähtösuoralle. Takana ovat nyt vaikeimmat kohdat radasta ja nyt noustaan lähtösuoralle. Jyrkkää ylämäkeä ja vauhtia ei tietenkään näillä autoilla hidastu ylämäkeen noustaessa. Pikemminkin sitä lennetään oikein kovaa vauhtia. Sitten tulevat jo pääkatsomon osastot tuossa noin ja lähestytään lähtösuoraan varikon portille. Tullaan ihan kohta, keltainen juova aivan pian. Tuossa se näkyy, siitä lähdetään varikolle. Mutta siitä kaikki kuljettajat leikkaavat näin sisäkautta. Tuossa näkyy varikolle menevä tie ja nyt sitten kuljettajat, seuraamme Rubens Barrichellon autosta hänen menoaan ja tuloaan lähtö ruutuun. Mika Häkkinen asettuu aivan pian omalle paikalle. David Coulthard ja melu tulee olemaan aivan varmasti hirvittävä täältä lähdön hetkellä. Seuraatte suoraan lähetystä. Kauden toinen Formula 1 MM-osakilpailu ja huippujännittävä hetki. Mika Häkkinen paalu paikalla. Nyt on kaikki pelissä ja toivottavasti tekniikka kestää. Toivottavasti tekniikka kestää viime kilpailussa muistutus kuolevaisuudesta. Molemmat autot, McLaren autot jäivät reitin varrelle. Tekniikka ei silloin kestänyt, mutta kuinka käy tänään? Vielä viimeiset hetket ja viimeiset autot omalle paikalleen ja liikennevalot eivät näy tälle selustuspisteeseen. Toivottavasti ne tulevat ja tulivat siihen ruutuun. Ja kun viimeinenkin sitten siellä on syttynyt, kaikki sammuvat. Näin vielä 3 sekuntia, 2 sekuntia, 1 sekunti ja kierrokset nousevat. David jäi paikalleen, kaikki menevät tasaisena retkana tuolle. Selvitäänkö ensimmäisestä mutkasta? Selvittiin! David Coulthardin auto jää tähän paikkaan tuolla ja Davidin peli on pelattu, vaan pääseekö hän jatkamaan matkaa? Nyt hänet työnnetään tuosta sivuun ja siellä menee retka. Häkkinen johtaa, Barrichello on toisena, Michael Schumacher kolmantena, Eddie Irvine neljäntenä. Pelet on 16, fysikellaan Furt, siinä tullaan koko joukko ja hienosti selvittiin ensimmäisestä mutkasta tuosta vaikeasta paikasta. Eddie Irvine nosti siellä itsensä fysiikalla sitä ohitse ja liimaantui aivan tuohon Schumacherin kyytiin. Ja nyt neljäntenä, kun David Coulthardin kilpailu alkoi todellakin onnettomasti, en tiedä siellä hänen autoaan. Siirretään pois tuolta lähtö ruudusta ja Davidin peli on näin ollen pelattu loppuun. Aivan loistava lähtö Mika Häkkiseltä. Tuossa lähetyksen alussa Mika kertoikin siitä, että lähtö pyritään ottamaan huolella ja hyvin ja varmasti. Siellähän tulee Mika Häkkinen ja nyt on ensimmäinen kierros täyttymässä, tuolta noustaan samalla tavalla kuin äsken kerroimme. Jyrkkää ylämäkeä ja ensimmäinen kierros tulee täyteen. David Coulthardin auto on varmasti saatu siirrettyä sivuun. Pääseekö hän vielä lähtemään mukaan? Saadaanko hänet liikkeelle? Koko väkijoukko tulee tuolta varikkoalueelta. Ensimmäinen kierros täyttyy. Häkkisen johto on 0,8. Erittäin hyvä startti Mika Häkkiseltä. Barrichello toisena. Schumacher kolmantena. Irvine fysikalla Frentzen. Ja näin letka on jo lähestulkoon kilometrin mittainen. Viimeisenä autona David Coulthard
merkintänä tulosmonitorissa, mutta keskeyttäneenä. Jack Villeneuve ei ole pystynyt ensimmäisen kierroksen aikana ohittamaan yhtään kuljettajaa. Todanusuke Takaki on hänen edessään, Marchenee niin edelleen. Ja David Coulthard on varikolla. Hänet on tuotu varikkoalueelle. Pystyyköhän vielä lähtemään muiden perään? Nyt pitäisi nopeasti saada auto joka tapauksessa käyntiin. Hänellä saattaisi olla mahdollisuus nousta pisteille, jos kaikki menee hyvin. Häkkinen vetää joukkoa siellä tasaisesti. Seuraatte Brasilian Grand Prixtä. 12 Formula 1 MM-osakilpailua parhaimpaan katseluaikaan. Ja mikä vauhti on? Se on upeaa katsottavaa. Taku varmaa, rauhallista, hyvin keskittynyttä suoritusta. On mielenkiintoista seurata Mika Häkkinen, ja oikein korkealta nähdään tämä kuva. Jyrkät kuvakulmat, tai kuvakulmat ei niinkään, mutta radan vaiheet ovat jyrkät ja vaiherikkaat. Sieltä tuo sillan ali, ja sen jälkeen toinen kierros täyttyy, enää 70. 4,2 kilometriä on yhden kierroksen mitta. 1,4 nopea ero tuo varitelloon. Schumacherin 3 sekuntia. Fisikella Frentzen. Toinen Soden autoista on jo mukana. Elokuauto savutti lähtösuoralla jo pahasti. Oli tuolla peräpään autoista. En tiedä, tuliko se jarrutuksesta vai mistä. Ja nyt sitten nähdään tuo. Davidin auto hyytyisi. Ai, se oli paha paikka Schumacherille. Siinä oli lähestulkoon kosketus, mutta kyllä Mika sai loistavan lähdön tuosta.